ja muutamat kirjanoppineista, he kuulivat, mitä Jeesus sanoi, ja he halusivat asettaa ansa käyttäen, mitä hän sanoi, ja he sanoivat, jos kieltävät uhrauksia lampaita ja karjaa ja linnut. Mihin tarkoitukseen se on rakennettu, Solomon? Tämä Temple of God. Tämä temppeli on palautettu 46 vuosi sitten. Jeesus vastasi ja sanoi, se on kirjoitettu prophets. Taloni olisi rukoushuone kaikille kansoille varten kiitosuhreja ja kiitoksen, mutta muuttisen verilöyly ja syntiset tappoi raakoihin muotieläimiä Jumalan temppeli ja se on kirjoitettu. Auringon noususta auringon laskuun, nimeni on suuri pakanain ja tarjosi suitsutusta minun nimi sekä puhdas tarjontaa. Mutta olet muuttaneet Jumalan temppeli paikka hävityksen niiden veriuhreja ja käyttämällä makea suitsutusta peittää hajua verta, olen tullut täyttämään lain eikä sen poistamiseen. Et tiedä mitä on kirjoitettu, kuuliaisuus on parempi kuin uhri, ja kuunnella Jumalan tahdon, se on parempi kuin oinasten rasva, minä, Herra, olen väsynyt polttouhrienne ja tarjoukset, jotka tekevät minun neim ovat hyödyttömiä, en hyväksy, koska hänen kätensä ovat täynnä verta, Jeesus sanoi, haluan juhlia tätä pääsiäisateriaa opetuslastensa kanssa pian tunnin kärsimyksen. Perustaa muistomerkki mae uhrauksia palvelua ja lunastamiseksi kaikkien ihmisten, sillä katso, se tulee aika, jolloin ihmisen poika tulee käsiin syntisten ja yksi niistä 12. Hän pyysi, minä, Herra, hän vastasi, se, jolle annan sop, hän on se, joka kavaltaa minut, ja Juudas Iskariot, hän sanoi, katso ylös taulukon happamattomina, viiniä sekoitettuna, öljyä ja yrttejä. Mutta missä on lammas, että Mooses käskenyt olet? Juudas oli ostanut karitsan, mutta Jeesus oli kieltänyt häntä tappaa lammas, ja Johannes ennusti pyhän hengen, katso Jumalan karitsa, hyvä paimen, joka antaa henkensä lampaiden. Juudas hätkähti nämä sanat, koska hän tiesi kavaltajansa, mutta Juudas jälleen kysyi, mästö, ei se on laissa kirjoitettu, että juutalaiset täytyy teurastaa lammasjuhlan pääsiäistä sisällä portaalit. Jeesus vastasi, kun olen kohotti ristillä on todellakin teurastetaan lammas, mutta opetuslapsi, joka on aikeissa pettää minua, parempi hän ei olisi syntynyt. Juudas Iskariot oli mennyt talon Kaifaan ja sanoi, Jeesus juhlii pääsiäisaterian kaupungin sisällä happamatoina sijasta lammasta. Olin ostanut lammasta, mutta Jeesus kielsi minua tappamaan lammasta. Katso, mies jonka ostin on todistaja. Kaifas repäisi vaatteensa ja sanoi, totisesti, tämä ei ole pääsiäisen mukaan Mooseksen lain. Hän on tehnyt rikoksen, ansaitsee kuoleman, koska se on vakava lain rikkominen. Miksi tarvitsemme enemmän todistajia? Juudas, ennen kuin tänne 2 rosvoja tuli temppeliin. Jeesuksen seuraajia ja he ovat varastaneet kirjalain, ja tämä on seurausta hänen opetuksensa. Meidän on sanottava tämä niille ihmisille, jotka seuraavat häntä, koska he pelkäävät voiman lain. Tämä tarina jatkuu.